Hyvää päivää. Joo. Hieno ilma, ainakin lämmin. Ei välttämättä tuu ihan helmikuu mieleen tästä, mutta almanakassa ainakin luki, että helmikuu. Ihan on sulaa niin kuin hiekkaa. Melkein uimakeli. Vois mennä uimaan tohon, jos ei olisi tota jäätä tossa. Juu, ei on nyt ollut oikein niinku semmoista kuvaus. Ei oikein ollut inspistä, kun on tämmöstä märkää. Se menee aina automaattisesti se fiilis, kun on niinku, niin, siis tällä paska, tämmönen märkä harmaa ilma, niin menee se fiilis jotenkin ihan niinku, se menee jo niinku siinä ihan jotenkin, en tiedä mikä, miten se sanotaan, mutta kuitenkin tehdään tämmönen pyörähdys vielä tästä, niin nähdään vähän tätä. Kamera on kädessä. Nyt kuvataan käsivaralta. Onko tämä nyt Tallahasseen kanava, mitä katsot? Siinä on jäätelökioski. Siinä on park, playground park. Tää tommonen playground. Leikkipuisto suomeksi. Joo, tää GoPro on siinä mielessä huono, että bittivirtaa ei voi muuttaa, elikkä tämmönenkin vie jo aika parin minuutin, 3 minuutin klippi vie jo sekin aika paljon. Katotaas ilmoitustaulu. Onhan tää käsivarakin, tässä kyllä tulee, on se, en mä sitä sano, etteikö tässäkin olisi hyvät puolensa. Yrittää nyt edes vähän silleen vakaasti pitää sitä, ettei heiluttaisi ihan älyttömästi. Niin siis tässä on se tosiaan se vahvuus, että voit niinku, että tulee kyllä sitten niinku monipuolisemmaksi tää. Siinä ois Lohjan tapahtumia Vilkasta. Myydään perämoottori. Joo. Ai. Miten se menee näin nopeasti se aika, kun juttu luistaa. Meinasin ottaa USB-johdon mukaan. Mä oon tuossa kirjastoon tuossa aika lähellä. Niinku, tämä me kuvaa tuosta keskustasta jotain niinku vaan muistoksi. Ihan vaan dokumentointia tavallaan. Se on mun fetissi. Siinä oli ihminen. Niin, elikkä niin siis tota meni ihan sekasi, kun ihminen, siinä oli ihminen. Jumalauta, se oli ihminen. Elikkä mitä mun piti sanoa? Eli en ottanutkaan USB jo. Nyt mä olisin saanut tän upattua helposti nopealla kirjaston nettiyhteydellä, mutta nyt tää sitten lykkääntyy varmaan. Ei hitto, tää on 4-5 minuuttia kohta. Tämmösen pitkän, kun tää kois sais, jos sitä bittivirtaa sais niinku, siis jos bittivirtaa saisi säädettyä tai niinku valittua, minkä bittivirran ottaa, niin tällainenkin video menisi silleen, pystyisi uppaa ihan silleen kohtuullisessa ajassa. Edessä menee ihminen. Niin, mutta nyt
Tää vammaista jotain miettii jotain, että ei hitto, tästä tulee liian pitkä. Just kun juttu luistaa, niin sitten, no niin, nyt pitää lopettaa, ettei tule liian pitkä. Mikä on nyt vähän aikaa tullut video, niin on tullut nyt niin jotenkin satunnaisesti noita videoita, että toisaalta en tiedä, pitää tota ihmetellä tota loudaamista sitten. Joo. No ei se enää hyödy haittaa niinku. Hyö. Yksi sana kerrallaan. Ei se enää hyödytä sitä, tai se on jo niin iso se tiedosto, että se menee joka tapauksessa. Sieltä tulee jengi, joo, eiköhän tää ole tässä.